Vittu häviin aina tässä pelissä, meen ulos. Nyt syömään Pekka, älä huuda siellä. Vittu ei oo nälkä, meen ulos saatana. Sinä et mene ulos, nyt syöt näitä hedelmiä tästä. Vitun homo saatana, meen jos haluun. Et mene, ei. No niin voihan. Vittu mitä teen täällä? Kato mua pika. Kuka vittu oot ja miten tiedät mun nimen? Un sanaa puria carne de lesieta kiroila tala. No yhyy saatana. Kuka vittu soittaa? Vittu mitä asiaa saatana? Nyt kotiin heti, olet arestissa kuukauden. Vittu en tuu meen penalle. Tuun hakemaan sieltä. Et vitussa. Voiko se edes olla ja tää hissi on hidas? Moi, voitko olla? Mitä vittua mutsi tekee tuolla teidän pihassa? Nyt se soittaa, voi vittu. Mitä nyt? Tule pihalle sieltä, nyt olet pahassa pulassa, nuori mies, ja sinun PlayStation lähtee heti. En vitussa ja et ota saatana, hei hei.